Matfintek, morjes. Eli kannattaako nyt ostaa PS4 vuonna 2021? Esimerkiksi PS5 sijaan, jos haluaa pelata PS4-pelejä ja jostain syystä et vielä ole pelannut PS4-pelejä tai sulla, tai jostain syystä et ole vielä siirtynyt PS4-sukupolveen ja sulla on parhaat PS4-pelit edelleen pelaamatta. Yritetään tällä videolla vastata siihen kysymykseen. Normaalia PS4 saa, maksaa 299, noin puolet vähemmän kuin jos onnistuisit löytää PS5, jonka HVH on tällä hetkellä ton levymallisen 529 ja sen digitaalisen mallin saa 429 eli satkua halvemmalla. Jos et tarvi noita levyjä, jos sä suunnittelet ostavaksi PS4, niin mä oletan, että sulle ei oo PS4-levykokoelmaa niinku mulla tuo takana. Eli lyhyt vastaus on kyllä ja ei. Tietysti kyllä, jos sulle ei ole mikään kiire pelaan PS5-pelejä ja haluat päästä PS4-pelejä pelaan nyt, kun PS5:n saatavuus on kiven alla. Ja sitten tietysti ei on se, että jos sä suunnittelet tähän paskaa, jos sun täytyy päästä pelaan lähiaikoina myös PS5-pelejä. Tietenkin siinä kohtaa se on myös ei, jos sä haluat saada PS5:n tuoman suorituskykyedun PS4-peleissä. Mutta siinä on myös kolikon kääntöpuolena se, että joissakin peleissä saattaa olla jotain outoa käyttäytymistä PS5:lla pelattaessa, vaikka pelin pitäisi olla täysin yhteen sopiva. Henkilökohtaisesti esimerkiksi vaikka toi WWE 2K19 välillä pukaa oudosti PS5:lla, mitä se ei tee esimerkiksi PS4 Prolla pelattaessa. Se ei ole täysin niin yhteen sopiva kuin on annettu ymmärtää, mutta suurimmaksi osaksi PS4-pelien pelaaminen on parempi kokemus PS5:lla. Ja jos sä oot sitä sarjaa, joka ei välttämättä tarvitse PS5:n suorituskykyä tuo, ja sä et ole vielä hyppäämässä PS5-pelien kelkkaan. Eli jos sä jatkat samaa rataa, kun sä oot tähän kanssa tehnyt, että sä et ole vielä hommannut PS4:sta. Käytännössä pelaat sillä niin sukupolven myöhässä, niin silloin kannattaa hommata PS4. Nimittäin lähes kaikki PS4-pelit on ulkona jo. Sun ei tarvitse odotella niitä, sulla on hirveä lista, mistä valita. Mun täytyy luntata täältä vähän, että esimerkiksi Uncharted 4 ja Uncharted Last Legacy, Marvel Spider-Man ja sen lisäosa Miles Morales, Last of Us Part 2, Death Stranding ja Horizon Zero Dawn, ja plus lukemattomia kolmannen osapuolen pelejä, olettaen, että sä et ole pelannut niitä muilla alustoilla, kuten Xbox Onella tai PC:llä. Ja sitten on vielä niitä tulevia pelejä, nyt kun Sony on ilmoittanut, että niiden ensimmäiset PS5-pelit tulee myös PS4:lle, kuten Horizon Zero Dawnin jatko, Horizon Forbidden West ja God of Warin jatko. Unohdin äsken mainita, God of War 2018 on PS4:llä erittäin arvostettu peli. Ja sitten myös Gran Turismo 7 todennäköisesti tulee PS4:lle vielä. Eli jos ei ole kiire pelaan PS5-pelejä ja et tarvista suorituskykyä, niin ehdottomasti sulla on hirveä kirjasto PS4-pelejä, hyviä PS4-pelejä, mitä pelata heti kättelyssä. Entäs sitten DualSense? Kannattaako PS5:sta harkita PS4:n yli PS4-pelien pelaamista varten DualSensen takia? Siihen lyhyt vastaus on ei. Se ei tuo PS4-peleihin, ellei developeri ole lisännyt niihin PS5-versioihin jotain DualSense-ominaisuuksia. Niin mä melkein sanoisin jopa, että se on huonompi PS4-pelejä varten, koska se PS4-pelien se tärinätoiminnot on tehty DualSense 4 varten. Ja mä oon huomannut itse sen, kun mä pelaan PS4-peliä, niin mä suosin PS4-ohjainta sen takia, että ne tärinät on paljon parempia PS4-ohjaimessa. Ne on hirveän semmosia kevyitä ja semmosia ohkaisia tuolla DualSensellä, kun ne ei ole suunniteltu DualSensea varten, koska se on täysin erilaiset moottorit siellä sisällä. Eli se ei ole pointti PS5 ostamista PS4-pelejä varten. Sitten vie siihen kysymykseen, että ostaako tavallinen PS4 vai PS4 Pro. Sä voit ostaa PS4 ihan tavallisen mallin tai Slim-mallin käytettynä tai PS4 Proon käytettynä. Ainut, minkä saa uutena enää, on PS4 Slim. Kaikkien muiden PS4-mallien valmistus on lopetettu. Myös PS4 Pro, joten sitä ei pysty enää uutena ostamaan. Eli jos PS4 Pro-reitillä haluaa mennä, mitä mä suosittelen PS4-pelien pelaamista varten. Se kuitenkin pelaa PS4-pelejä paremmin kuin tavallinen PS4 ja antaa jotenkin vaihtoehtoja resoluutio- kautta framerateien suosimista varten. Mutta ainut vaihtoehto on PS4 Slim, jos se haluaa saada uutena. Että siinä niin kuin, mutta jos käytetylle markkinoille menee, niin sitten kannattaa etsiä mahdollisimman halpa PS4 tai sitten PS4 Pro. Muussa tapauksessa mä suosittelisin odottaa sitä, että
PS5 tulee saataville, koska PS5 pelaa PS4-pelejä ja vielä paremmin kuin PS4. Ja sä voit silti käyttää DualShock 4 PS4-peleissä PS5-osallakin. Eli mä sanoisin, että ainut keissi PS4:n ostamista varten on tällä hetkellä se, että sä et halaja pelata PS5-pelejä niin kuin lähiaikoina. Ja sitten toinen on tietysti se, että jos sä haluat päästä halvemmalla, mahdollisimman halvalla ja pelata PS4-pelejä, niin sitten kannattaa ihan katsella niitä käytettyjä PS4-osia. Toivottavasti tää vastasi sun kysymykseen, ja arvostaisi, jos painat sitä tykkään-nappia, jos olet uusi täällä, niin tilaa kanava, ja saa jakaa seuraavaan kertaan. Madfintech out, morjes!